Tervetuloa uuden videon parissa, on SaineRS6 tässä ja Pulli! Me ollaan tehty kuukauteen video. Missä me ollaan oltu? Videosti ja tuolla on niinku kuukauteen tai 2 ulos. Niin me kelattiin, että me käydään ryöstää Gates of Olympuksen kaikki saatana Gatesit. Nyt tänään otetaan iso comebackin kunniaksi. Ei mitään. Lähdetään alkuun Gates of Olympus 1000, koska joulu on 90 päivän päästä kulman takana, kyllä. Ei mitään. Okei, raiskaanko mä noiden katseen korviin? Toivottavasti ei. Sori, jos mä olin liian kova ääninen. Mutta ei mitään, hei. Mitäs jengillä on mennyt Hyvää joulua kaikille. Kiitos paljon. Ei mitään, lähdetään heti alkuun ja vahva aloitus kyllä, jos saadaan tähän vielä yksi pieni kerroin, 2 mieluiten. Nyt kerrointa. Ai. Vähän myöhässä. Tiedätkö miksi mä oon iloinen? Koska me kotiutetaan tänään isosti. Tänään tulee isot rahat. Vaikka tää Gates pettää meidät, ihan hyvä alku rehellisesti. Niin meillä on monta muuta Gatesia, jotka ei petä. Kyllä. Superscatteri varsinkin. Juurikin. Sekin. No se pettää ainakin. Mut joo. 5 kertaa 5 on 25. Oikein laski toi peli kanssa. 50-50. Hei, siihen noi purplet. Jättää kun on turn off. Mitäs Winback-yhteisölle kuuluu? Ikävä teitä. Hei, pitäkää vähän meteliä siellä chatissa. Oppaa! Sinne meni meidän rahat niin sanotusti. Aha. Saiks se sen? Okei, 3 spinniä. Tää voi olla oikeesti ihan hyvä. Jos tulee hullut tumbleet. Me tarvitaan primikkaa tumbleja. Ai helvetti. Wasted potential niin sanotusti. Nämä. Tiimalasit. Absurdia. Tämä on absoluuttisen kaauksellista. Ei mitään, se on nyt alta pois ja siihen ei mennä ikinä enää takaisin. Pirun jäykkä peli, perkelee. Lähdetään testailemaan Gates of Olympus Superscatteria. Mä en tästä niin paljon tykkää, mutta niinku... Viimeis kun tehtiin video, niin ei oo tullut vielä 6-7. Nyt se on. Tosiaan uudet trendit kasvaa päivä päivältä ja 6 ja 7 on tullut nyt tänne veronmaihin. Ui, no okei, jos toi olisi osunut, niin kyllä mä olisin digannut tässä pelissä koko mun loppuelämän, mutta ylläri, ettei osunut. Muista aikoina oli erittäin koukussa tää Gates-peleihin. Mä en tiedä mitä mä näin niissä, mutta se näkö on kuitenkin kadonnut, joo. Ellei nyt sit yllätä. Kyllä, ainahan se voi tulla takas. Nyt sitten jos loppuisi. Tää on aika pieni kerroin tähän peliin. Ja vähintään 200x nyt pitäisi hittaa. Tiimalasit. Yhden päässä oli. Okei, hyvä, tärkeä. Sit vaan tumblee. Hyvä. Ja lisää kerroita. Okei, ja lisää vihreät vaikka. Okei, no niin nyt alkaa olemaan niinku jotain siellä pohjalla jo. Hyvin on spinnejäkin jäljellä. Kyllä, 6 spinniä jäljellä. Jos vielä tarkkoja ollaan. Oi vittu, toi oli seksikästä, mut se seksikkyys loppui niinku sekunnissa. Hyi. Okei, nyt vittu se. Mä en oo oikeesti kokenut tollaista pitkää aikaa. Ne cockringit olisi ollut ihan hyvät tossa. Okei, mutta jos me otetaan vielä nää, niin... Pikaret siinä. Ai saatana, kun toi on turnoffi. Tosta olisi vielä tullut ihan helvetin hyvä tumble. Okei, no tää on eka meidän profiitti. Hei, nyt vielä 100x, eikö? Hoppa! Eikö? Come on. Nyt jotain vaan, aina vaan 2. Ihan vittu B! Anna vielä. No okei, tää kätä. Siihen niin. 543 ja 16 senttiä. Noin vaan. Jäykkä peli kyllä. Hei, kertokaa kommenteissa, että kuka on se teidän spirit-eläin?
Viimeksi antoi 60, okei. Okei, eli se on ladattuna. Eiköhän palata takaisin videon pariin. Don't do drugs, kid, man. Don't do that shit, man. Itse asiassa lapset ei edes katso näitä videoita, koska nämä on K18 videoita. Ja muistakaa pelata vastuullisesti. Kyllä. Virukova jostain sanoo. Ruukova ja perkele. Jäykkä peli. Hei, jos te katsotte niinku, katsotaan editoiks tää meidän videoeditori niinku vuoden päästä video ulos, tai huomenna, niin nythän on syyskuun, niin meillä tulee Packed House ulos, Packed House 2 piakkoon, joten olkaa kuulolla. Packed House, ei Packed House, vaan Packed Exclusive Instagramissa, käykää seuraa niin, että missä on mitään uutisia. Näin se on. Ja takaisin Gates of Olympus tonnin pariin. Näin se on. Tulee hulluja vieraita ja tulee 2 kertaa iso. Ei kirjaimellisesti hulluja. Ei! Ihan oikeasti. Mutta... 2 kertaa kovempaa Packed House 2. Oi, jos ois osannut nää. Vittu, siis nää Gatesit on kyllä ihania pelejä, kun ne hittaa. Anna vielä profiittia. Ruppaa tonni. Ai, Oppaa! Siinä, tonni. Nyt kerro, profiitille. Kai. Juu. Okei, I fuck. Mikäs Gatesi meillä jäi vielä? Eiks meiltä yli ollut joku yksi vielä? Siinä normi. Ai no, leikka tässä. Hei, laittakaa videoehdotukseen, että mitä te haluatte nähdä seuraavassa videossa. Ja videon pariin. Mä en ollut ikävä näitä videoita, mä huomaan. Hei, Tuo oikeesti tuli hyvä perkele. Heti kun sanoit on, niin mikä ei Ei ole. ollut. Rehellisesti, jos me saadaan 1500 jostain, niin mä tarjoan jätkälle safkat. Mä tarjoan jätkälle niinku premium safkat. Maitsi. Ja Maitsista puheen ollen, niin missä vitussa Anton sä oot? Jos te ei kuulunut Packed House... Hei! Nyt vitu iso X. Okei. Leki, tää oli ihan hyvä. Pistä vielä tohon ja sitten editoija laittaa tohon hullun explosionin. Maitsi. Joo. Otetaan vaan noi tiimalasit tosta, niin päästään Hei, onks tää meidän viimeinen Gates? Tää on meidän vika, nyt pitäis kyllä räjähtää. Prekelle. Nyt sitten Akonaa kun perkele kakkosluokalla pelaatte ja näitä poikien kaa, niin vittu nettää perusten maksani. Oi niitä aikoja. Ai Emmaa saakeli. pyöriteltiin silloin. Kyllä. Me otetaan tää nyt kotiin ja tonni. Et kertokaa kommentteihin, että mitä haluatte nähdä seuraavassa videossa. Ja se on nyt moro!